Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään opettelemme tekemään majoneesia. Mulla on tässä apukokki mukana. Älä vielä. Tänne rikotaan nyt 2 kananmunaa. Jossakin ohjeessa sanotaan, että vaan keltuaiset, mutta minä luin jostain, uki tekee. Mä luin jostain, että jos on valkuaiset mukana, niin silloin siitä ei juoksettu, tai siis leikkaisi kiinni tai muuta tekisi niin helposti. Sille laitettiin vähän sinappia ja nyt sitten kukki rupeaa tätä sottimaan. Alas vielä. Katsotko, tää pitää saada näin. Nämähän oli huoneen lämpöisiä kaikki. Ja nyt sitten mun apukokki rupeaa tänne valuttamaan tuota nestettä hitaasti. Laitan nyt vaan. Ihan hiljaa. Ei niin kovaa. Millä lailla? Joo, hyvä. Yhtä. Pien. Noin. Ja tänne sotketaan se. Ja aina mennä lisää. Sille ei niin paljon. Ei, sillä lailla. Hyvä. Joo, sillä lailla. Mitäkö? Laita vaan lisää. Tämmöisenä hitaana norona. Nyt riittää vähän. Tää on, ei oo kyllä kovin takeita tule tässä. Mä oon nähnyt niitä, missä on tehosekotin tässä hommassa ja niissä tulee niinku sekuntissa se majoneesi, mutta tää ei kyllä paksunen näköjään ikinä. Ota sieltä sormella vai sulla. Hyvä! On hyvä jo nyt, ettei sinne on mausteita laitettu. Aika lirua on majoneesi. Ei laiteta vielä. Yrittää. Eihän tästä herrajoista tuu minkäänlaista majoneesia tämmöistä. Matkaan tätä minuutin verran. Ei tätä jaksa kukaan katsoa, niin pidetään pieni tauko. Ja tää on vatkattu nyt ne pari minuuttia. Ja niin. Se on ehkä tolleen muuttunut. Ja tätä vatkas niin. Kuvaajakin välillä, kun mä väsyin. Mutta nyt vaihdetaan sähköiseen. Juttuja. Joo, tätä nyt on vatkattu niin kauan, että ei tästä majoneesia kyllä näillä ohjeilla tullut. Nyt tänne menee nämä 2 keltuaista. Noin. Ja sitten sinne laitetaan temperoitua sinappia. Sitten tyrkätään sinne tässä vaiheessa ihan vähän suolaa, jos se auttaisi. Se kemiallinen reaktio vaatisi suolaa tuossa, että se pistetään sitä vähän ja sitten apukokki kuules. Nyt vaadittaisi taas sun kaatamistaitoja. Jaka mä kaataan jo. Sitten kun ukki vatkaa tässä tätä, niin kaadat hitaasti sitten sitä, niin kuin opeteltiin, joko? Joo. Noniin, ja nyt mä kaan tätä, niin vaahdotan vähän pitempään näitä mun keltuaisia. Katsotaan, että auttako se asia. Äskenenhän meni ihan susille toi homma. Kokeillaanpas nyt tämä. Ja siitä lähtee. Nyt Jane voi tuota laittaa. Nyt pidetään semmonen minuutin mittainen. Oho, pistetään se. Noin, kaavitaan tuota, että vähän sekoittuu. Ja nyt sitten rupeaa laittamaan sitä. Nyt saa laittaa. Hitaasti. Minkälaisen majoneesikokeilu on muuten niin sanotusti. Ne on niin sanotusti kyllä tässä. Eihän tästä tullut. Äiti katsoi puhelimen. Äidin kanssa vaihtaa puhelimen. Silloin kuva. Ai sä haluisit kuvata ja ei me enää kuvata. Tää meni niin reisille tämä homma, ettei ole tosikaan. Mutta pistetään tätä jotain pätkiä niin kuin internettiin silti. No niin, tämmönen oli Urpon majoneesiyritys tällä kertaa. Ei tullut majoneesia, tuli vaan tämmöstä sotkua. Parin viikon päästä tehdään sitten toinen yritys. Ja katsotaan tuleeko siitä sitten mitään, mutta 3. kerta toden sanoo sitten, mutta sitä yritetään
seuraavalla kerralla sitten. No niin, tehdään nyt vielä yksi yritys. Tässä meillä on kananmunan keltuainen. Laitetaan se sinne. Sitten laitetaan huoneen lämpöistä sinappia. Ihan tuommoinen pieni nokare sinne. Noin. Sitten vispataan se sekaisin. Tehdään vaan yhdestä kananmunasta nyt ja yritetään tehdä. Sen pitäisi onnistua siitäkin. Ja sitten laitetaan tänne ihan vähän öljyä ja sekoitetaan. Itse asiassa se eilinen yritys, se ensimmäinen, niin ilmeisesti se oli aika hyvä, koska sehän oli sillain niin kuin se ei ollut erottunut se öljy siitä. Ilmeisesti pistin vaan ihan vähän öljyä siihen, että siitä ei sitten sen takia tullut semmoista mun mielestä majoneesia. Mä soittelin kaikille kokkikavereille, että miten tämä majoneesi tehdään, ja lähetin sen videonkin yhdelle, ja se oli sitä mieltä, että olisi tarvinnut vaan enemmän siihen öljyä laittaa. Oho, nyt tuo rahti aika nopeasti. Nyt ei ole apukokkia mukana tässä, niin me yritetään tehdä ilman. Ja nyt tämä näyttää itse asiassa tässä vaiheessa paljon paremmalta kuin ne eiliset yritykset. Mutta meillä on tämä nyt, tämä ei pysy paikallaan. Annapas mulle kokki siitä alusta tällä. Ei kokki, kun tämä meidän kuvaaja. Niin. Eli nyt näyttää siltä, että meidän majoneesi on. Oho, nyt meni taas liikkaa. Tämä ei mennyt. Tämä on. No niin, kyllähän Urpo majoneesi osaa tehdä, kun oikein yrittää. Nythän tämä alkaa majoneesilta vaikuttaa. Pistetään vähän sinne lisää öljyä. Noin. Sotketaan sitä. Noin. Joo, tämähän alkaa majoneesilta näyttää. Ihan ihmeellistä. Näin se vaan Urpo oppii tekemään vanhoilla päivillä vielä tämmöisiä juttuja. Ja laitetaan vielä vähän sinne. Noin. Näin. Meillä on nyt tässä majoneesi. Ja mä en uskaltanut ottaa tähän mausteita tähän hommaan. Ajattelin, että tääkin menee pieleen, niin laitetaan sinne. Oho. Laitetaan sinne suolaa. Sitten laitetaan sinne vähän tuota savupaprikkaa. Terätetään vähän siiratsaa sinne. Tuommoinen määrä. Ihan vähän. Ja sitten sekoitetaan se noin. Ja nyt meillä on tässä tämmöistä paksua majoneesia. Ja oletan, että se tulisi samalla lailla niin tämmönen myös tuosta kahdestakin kananmunasta. Maistetaan myös. Maistuu. En mä tiedä. Maistuu majoneesille, mutta kaipaa ihan vähän suolaa ja ihan vähän lisää tuota. Ja se mikä siitä puuttuu, niin on ilmiselvästi niin sitruunamehu. Noin. Laitetaan sitä vähän noin. Katsotaan mitä se sanoo nyt. Noin. Nyt meidän majoneesi on siinä valmis. Ja
maistetaan nyt. No nyt. Aika hyvä. Mitä sanoo kuvaaja? Mitä tarvii lisää? En mä tiedä. Ei mitään varmaan. Ehkä vähän vielä sitruunaa. Ja sitten sotketaan. Noin. Ja sitten tehdään lopullinen maisto. Ei ehkä lopullinen. Joo, kyllä tätä sipsien kanssa söis. Tai minkä muun tahansa kanssa. Eli opintie on ohdakkeinen, kuten Urpo näytti tässä. Mutta lopussa kiitos ja majoneesi seisoi. Siitä tuli itse asiassa ihan hyvää. Eli nyt Urpo osaa tehdä majoneesin, mutta ei se nyt loppujen lopuksi niin vaikeeta ollut, mutta helpommalla sen kyllä kaupasta saa. Eli tilaa kanava, katso muut, Urpo opettelee videot ja ei muuta kuin heippa!